Morjesta, Daniel Saka Niitykumusta. Meillä on tullut tämmönen F11 Bemari 520 dieseli takaveto huutokauppaan, niin käydään vähän läpi, että missä kunnossa auto on. Tosiaan, jos katsotaan kulumaa mitä autossa on, niin ihan perus kiveniskuja totta kai löytyy, kun auto on ajettu 233. Ja etupuskurissa on vähän isompi jälki, mutta lähtee uskoisin myllyttämällä. Näyttää tuolta. Umpiot on siistit, ehjät, et siinä ei ole mitään halkeamia. Sitten on lisävalo asennettu tohon eteen. Ja kuskin puolen kylki. Tosiaan suora ja siisti. Toki vähän löytyy näitä pikkupintanarvoja, jotka lähtee sitten myllyttämällä. Sinisessä värissä näkyy toki vähän paremmin, mutta todella siisti tässä auringossa. Ja sitten tuossa oli helmassa pikku tommonen ihan pieni ruostetäppä, mutta muuten helmat on ihan siistit. Ja sitten takapuskurista tossa ihan hentoa jälkeä. Voi olla, että myös lähtee myllytyksellä. Lastausalue. Siinäkin on muutama naarmu. Tuossa on vähän isompi lommo, mikä ei lähde niin vaan, mutta myllytyksellä taas saadaan ihan hyvää jälkeä. Elikkä vetokoukku löytyy, sähköinen, koukun kohdalla on pikkujälki. Sitten tuossa takaluukussa on tommoinen pikkujälki. Ja tosiaan niin kuin sanoin, sähköinen koukku tässä on, joka löytyy tuolta noin ja se toimii. Sitten kesärenkaat, todella hyvin pintaa. Et niissä on noin 8 milliä pintaa sanoisin. Ja Bemarin vanteella nää on. Vanteet on ottanut ihan kantta osumaan, mutta ei sen kummempaa. Kontti on manuaalinen. Ja sitten apukuskin puoli suora siisti. Ja sama täällä homma, tommonen pikkutäppä löytyy samasta paikkaa kuin toisella puolella. Ja tässä kyljessä ei ole niin paljon pintanarmoa kuin toisella puolella, mutta muuten aika siisti. Ja tuulilasi ehjä, toki vähän kuluneen näköinen, mutta muuten ehjä, ei ole halki. Apukuskin puolella kangaspenkit puolisähköllä. Ja sitten tuossa on ristiselän tukea pystyy säätämään. Ja kuskipenkki samanlainen, puolisähköinen, toimii mukavasti. Tässä on nämä verhot takalaseissa. Takana ihan siistin näköinen peli myös. Hattuhylly löytyy samasta paketista. Ja kuskin puolella kaikki näyttää aika siistiltä, että kangaspenkissä ei oo mitään kulumaakaan. On tosi hyvässä kunnossa. Ja ratti näyttää siistiltä. Täällä on ihan siistiä. Toki vähän tossa on väriä lähtenyt napeista, mutta todella siisti peli. Käynnistyy hyvin. Pari vikavaloa tässä palaa. Ja siinä oli päiväajovalo ja sitten Xenonin valot. Jotain huomioitavaa, mutta kun auto on käynnissä, niin molemmat umpiot toimii ihan hyvin.
Voi olla pikku akussa vikaa, mutta molemmat ainakin toimii umpiot hyvin. Et siinä se ois. Lisätietoja huoltokirjasta löytyy ilmoituksessa. Kiitos.